Nurmes, heinäkuu 2006. Löysin täältä tämmösen koivun, minkä salama on räjäyttänyt. Tossa näkyy muutama sälö, tuolla on puuta vasten yksi tröttää maassa. Tuossa on itse koivu. Aivan päreinä. Tuossa on ilmeisesti sivusalama osunut tuohon mäntyyn ja siivuttanut siitä tuommoisen pitkän viivan kylkeen. Näitä on näitä palasia täällä pitkin mehtää. Varmaan parinkymmenen metrin säteellä. Mä käppäilen tonne päin. Mulla on siis se koivu. Sen jälkeen kun se on osunut tuohon koivuun ja pirstonut se palasiksi, niin se salama on tehnyt tähän maahan tämmösen ojan. Se on mennyt tuonne varmaan myöskin parinkymmenen metrin päähän, kaivannut kivet esille tuolta sammalikossa ja siellä näkyy välillä noita sälöjä. Tuosta se on ohittanut kiveen hienosti. Siinä on semmonen, mitähän sen tois, 10-15 senttiä syvä ainakin. Muraa ja se menee tonne ton toisen kiven vierestä ja päättyy tuonne sammalikkoon. Aika huima voima. Tässä näkyy vielä vähän lähempää tätä koivun runkoa. Eikä se on aivan totaalisen palaa sitä. Tuossa vieressä näkyy tuo, mikä näyttää ehjältä koivulta. On tämän pirstoutuneen koivun latvaosa. Mä kierrän nyt tuolle toiselle puolelle. Niin se näkyy paremmin siinä, kun se on katketa paukahtanut tuosta. Ja tuolla on tuolla vähän matkan päässä pilvenpyveen kaatunutta puuta, eli tässä on aikamoinen myrsky jossain vaiheessa. Täällä näitä töröttää näitä sälöjä. Otetaan vielä tuosta vähän lähempää kuvaa tuosta toisesta siipakkeesta, minkä se on myöskin todennäköisesti tehnyt samalla iskulla, koska nämä on näin lähekkää toisiaan. Kierretään tuonne. Siinä meni toinen puu vierestä. Kiertää tuonne ylös. Ei mitenkään hirveä korkealle, mutta kuitenkin varmaan tuonne 10 metriä olisiko suurin piirtein. Että tämmöstä saattaa tapahtua, jos salama iskee vaikka esimerkiksi puuhun. Sitten jos iskee johonkin muuhun, niin sitten se onkin vähän huonompi homma. Tämmönen tuho esimerkiksi päässä, niin on paljon ikävämpää. Täällä näitä näkyy näitä sälöjä. Pitkiä poikin mehtä.